Kuten hyvin etenkin jääkiekkoa seuraavissa piireissä täällä Suomessa tiedetään, oli vuodesta 1988 Kanadan Calgaryn talviolympialaisten jääkiekkoturnauksissa voittama hopea Suomen jääkiekkohistorian ensimmäinen arvokisamitali aikuisten mittelöissä. Ja sen jälkeen hän on Suomen miesten maajoukkueelle tullut jääkiekossa useita arvokisamitaleja, 3 maailmanmestaruutta etenkin tähän vuoteen 2020 mennessä. Mutta vielä 1970-luvulla tilanne oli hieman toisenlainen. Silloin vielä ei Suomelle yhtään aikuisten arvokisamitalia tullut, mutta vuodesta 1974 MM-kisoissa, joiden ottelut pelatti Helsingin niin kutsutulla Nordiksella, eli HIFK:n jäähallissa, eli Suomessa päin. Ja tuossa 6 maan turnauksessa sitten Suomi pelasi historiallisen hyvää kiekkoa voittain 10 ottelustaan 4, pelaten 2 tasapeliä ja häviten 4. Ja kisojen aikana siis Suomi kohtasi 2 sellaisia joukkueita, kuten MM-kultaa lopulta voittaneen Neuvostoliiton, hopealle pelanneen Tšekkoslovakian sekä Ruotsin, Puolan ja lopulta kisojen pistetaulukon viimeiseksi jääneen ja samalla A-sarjasta B-sarjaan pudonneen Itä-Saksan eli DDR. Kun sitten nuo huhtikuussa 1974 pelatut MM-kisat oltiin saatu päätökseen, niin Suomi oli pelannut niinkin historiallisen hyvin MM-mittelöissä, että päivänä 20. huhtikuuta 1974 pelatun Tšekkoslovakia-ottelunsa jälkeen, jonka Suomi oli maaleja 5-4 voittanut, niin muuten Suomen joukkue oltaisiin näyttävästi 3. sieltä löydetty Neuvostoliiton ja Tšekkoslovakian jälkeen, ja keväisessä Helsingissä oltaisiin ainakin Nordiksen jäällä juhlittu historiallista MM-pronssia, mutta kisojen aikana nähtiin ensi kertaa sellaista, että 2 pelaajaa tuomittiin dopingista ja suljettiin sitten samalla turnauksen loppupeleistä. Ja kun kerran nuo pelaajat olivat isäntämaa Suomen kakkosmaalivahti Stig Wetzel ja Ruotsin joukkueen puolustaja Ulf Nilsson, heidän kehoistaan kuin Evetriini nimistä lääkeainetta löytyi, niin tällöin Ruotsin päivänä 6. huhtikuuta 1974 pelaama ja 4-1 voittoon päättynyt Puola-ottelu tuomittiin Puolan 5-0 voittoon päättyneeksi, ja vastaavasti Suomen ensimmäinen ja päivänä 12. huhtikuuta 1974 pelaama Tšekkoslovakia-ottelu, joka oikeasti päättyi Suomen 5-2 voittoon, tuomittiin päättymään Tšekkoslovakian 5-0 voittoon. Ja kun sitten MM-kisat saatiin päätöksiin päivänä 20. huhtikuuta 1974, niin kisojen aikana tapahtuneiden doping-kärojen vuoksi Ruotsi oli noussut Suomen ohitse pistetaulukon 3. saaden täten MM-pronssia, vaikka pitkään Suomelle näytti historiansa ensimmäinen aikuisten MM-mitali tulevan. Mutta mitä jos sittenkin historian käänteet olisivat menneet toisin? Mitä jos ainoastaan jompi kumpi noista 2 pelaajasta, joko Stig Wetzel tai Ulf Nilsson, olisi dopingista kiinni jäänyt ja toinen ei tai jopa ei kumpikaan heistä? Miltä vuodesta 1974 jääkiekkoilun MM-kisojen mitalikolmikko olisi voinut näyttää 3 edellisessä vaihtoehtoisessa aikanassa huhtikuun loppupuolella MM-mittelöiden päättymisen jälkeen? Ennen kuin menen yhtään eteenpäin, niin mainitsen, että tämän videoni taustatiedot pohjautuvat paljolti urheilutietokirjoistaan tunnettujen Mennanderin veljesten Arin ja Pasin työstämään ja vuonna 2004 julkaistuun Leijonien tarina, Suomen jääkiekkoliiton historia 1929-2004 nimisen kirjan sivun 204 tietoihin, jossa on esillä vuodesta 1974 MM-kisojen tilastotietojen ohella myös vaihtoehtoinen pistetaulukko, jossa on esillä kisojen top 6 listaus, joka on koottu sen pohjalta, ettei mitään dopingkäryä olisi sittenkään tapahtunut. Ja kun otetaan käsittelyyn ensiksi kerran tuo nimenomainen pistetaulukko, niin sen mukaan kisojen mitalikolmikko olisi ollut Neuvostoliitto, Ruotsi, Suomi.
Eli jos pelaajat Svetsel ja Nilsson eivät olisikaan kärähtäneet mistään kiellettyistä aineista, niin tällöin kisojen kolmesta mitallista kaksi olisi mennyt Euroopan kommunistiblogin ulkopuolelle, joka olisi ollut sikäli huomiota herättänyt tapaus, sillä noiden kuuden kisoihin osallistuneen maan joukosta enemmistö, eli neljä maata, olivat kommunismiin päin suuntautuneita valtioita, tuohon maailman aikaan, kun ei etenkään Pohjois-Amerikan maita mukana A-sarjan MM-kisoissa nähty. Kanada varsinkin ei ollut mukana peleissä ammattilaspelaajia, kun ei tuolloin sallittu olla mukana MM-kisojen mittelöissä. Ja siksi Kanada nähti seuraavan kerran MM-kisossa vasta vuonna 1977, jolloin ammattilaisten mukana olo MM-kisossa sallittiin. Lisäksi tuon samaisen pistetaulukon mukaan Puola olisi tippunut B-sarjan DDR:n sijasta. Kaksi pistettä Puolalla olisi sittenkin ollut kolmea DDR:n pistettä vastaan. Mutta jos ainoastaan sitten Suomen Stig Wetzel olisi kärähtänyt dopingista, niin tällöin Ruotsille olisi pronssia tullut ja Tšekkoslovakia olisi hopealle noussut puolestaan. Ja kun tarkastellaan jääkiekkoilun MM-kisojen historiaa etenkin 1960- ja 1970-luvulla, niin mitalikolmikko Neuvostoliitto, Tšekkoslovakia ja Ruotsi oli melkoisin yleinen tuon ajan MM-jääkiekkoilussa. Pohjois-Amerikan maita, siis Kanadaa ja USAta, ei juurikaan nähty mitaleilla, eikä kyse ollut vain MM-kisoista, vaan myös talviolympialaisissa harvemmin niin kutsutun Uuden Mantereen puolelle arvokisamitaleja jääkiekkoilussa tuli, mutta sitten 1980-luvulla asiat alkoivat muuttua ja itäisen Euroopan maiden hegemonia jääkiekkoilun huipputasolla alkoi murtua pikkuhiljaa. Entä mitä jos Ruotsin Ulf Nilsson olisi ollut ainoa noiden vuodesta 1974 MM-kisojen dopingista kärännyt pelaaja? No, silloin Suomelle olisi pronssia tullut Neuvostoliiton ja Tšekkoslovakian perässä, ja vaikkei tuohon aikaan oltaisi torilla tavattu, niin kuin monesti myöhemmin ollaan Suomessa niin tehty, fanikulttuuri kun oli kovin toisenlaista vuodesta 1974 Suomessa kuin nykyään, niin ainakin Nordiksen jäällä oltaisiin ainakin jonkinlaiset mitalijuhlat järjestetty, ja varmasti valtiovallan, etenkin presidentti Urho Kaleva Kekkosen taholta oltaisiin onnitteluja ja ehkä myös joitakin palkintoja annettu Suomen joukkueelle, jonka riveissä muuten pelasi tuolloin sellaisia huippupelaajia kuin Veli-Pekka Ketola, Suomen paras pistemies turnauksessa tehopisteen 7+3, monella tapaa legendaarinen Juhani Tami Tamminen, jo vuodesta 1965 kotikisoissa Tampereella pelannut puolustaja Lasse Oksanen sekä juristina myöskin tunnetuksi tullut Juha Rantasilla. Eli melkoisen nimekkäällä joukkueella olisi M-pronssia tullut Suomen kohdalla vuodesta 1974 huhtikuussa Helsingin vanhalla jäähallilla eli Nordiksella pelatuissa MM-kisoissa. Ja ehkäpä tuon menestyksen jälkeen olisi sitten Suomelle lisää mitaleita tullut jääkiekkoilussa myöhempinäkin vuosina ennen niin kutsutun rautaesiripun hajoamista. Sen verran vahva piristysruiske Suomen jääkiekko-toiminnalle olisi noiden 1974 kotikisojen M-pronssi ollut. Näin vahvasti ajattelen. Ja ai niin, sellaisen kysymyksen esitän tässä videoni loppupuolella liittyen vuodesta 1974 MM-kisoja seuranneisiin MM-kisoihin seuraavana vuonna, jotka pelattiin tuolla Länsi-Saksan maassa, että mikä maa nousi B-sarjasta vuodesta 1974 puolella samaan A-sarjaan Suomen ja Neuvostoliiton tasoisten maiden rinnalle, johon vastauksena sanon, että USA nousi DDR:n paikalle seuraaviin MM-kisoihin vuodesta 1975, kun tuollaisessa Jugoslavian Ljubljanassa, nykyisen Slovenian tasavallan pääkaupungissa, USA voitti keväällä 1974 jääkiekkoilun B-sarjan MM-kisat ja pelasi samalla itselleen paikan seuraaviin A-sarjan MM-kisoihin vuodesta 1975 puolella. Ja puhun siis maasta, joka on toinen kahdesta NHL:n jäsenmaasta, eli mikään pieni jääkiekkomaa ei todellakaan kyseessä ollut. Mutta 1970-luvun alkupuolella ei moni asia ollut muutenkaan kovin hyvällä mallilla yhdysvaltalaisessa yhteiskunnassa. Tarkoitan etenkin Watergate-skandaalia,
ja myös jääkiekkoilun saralla USA oli melkoisen kaukana maailman huippumainen tasosta noihin aikoihin kylmän sodan vuosina. Jos olet etenkin jääkiekkofani, niin todellakin saa katsella tätä uusinta videon nimistä tekelettäni ja myös jakoon saa myöskin laittaa tätä kohta loppuvaa videota, jonka tapaisia en tule tekemään ihan lähiaikoina lisää, vaan aivan muita aiheita käsittelen tässä loppukuun päivinä. Ja tarkemmin sanoen, tulen viemään teidät, arvoisat katsojat ja mahdolliset tilaajani, melkoisen kauas Helsingin Nordiksen tiloista tulevien lähiviikkojen aikana. Joten eipä tässä muuta kuin monet kiitokset viettämästäne ajasta uusimman videoni äärellä, ja tilaukseen saa todellakin tätä Meitsin Alti-vaihtoehtoista historia YouTube-kanavaa laittaa, jos sieltä vaan tuntuu. Tupetellaan lisää siis oikein kivasti tulevien lähiviikkojen aikana aihepiiristä riippumatta, olisi sitten ihan perusvideota taikka sitten PS4 pelikonsolilla ja kautta tai Zoom-sovelluksella aikaansaatua matskua. Moikka moi ja vielä kerran moi teille kaikille ja lisäksi hyvää terveyttä ihan jokaiselle teistä.